Kansalaiset, medborgare. Olen saanut tietooni, että Klarna-tatskaaminen on yleistynyt. Eli sä saat isompia projekteja otettua nopeammin, kun sun ei tarvitse enää säästää. 2-3 sessios liiviä kuukauden sisään ja makselet sitten loppuvuoden niitä veke. Mun mielestä se vesittää sen tatuoinnin arvoa, kun sun ei tarvitse säästää tai olla pitkäjänteinen ja tavallaan niin kuin ansaita sitä. Siitä on tullut enemmän semmoinen menkkahaukka accessory, Mäkisen leipomon drive-in homma. Joo, mä käyn äkkiä hakemaan yhden sleevin tosta. Ennen tatskaaminen oli hitaampaa, siinä kesti kauemmin tehdä. Nykyään koneet ja värit ja puudutuskielit ja muut on vienyt senkin jutun. Tavallaan niin kuin nopeammaksi. Ja tatskaajat, totta kai tietyt tatskaajat haluaa enemmän rahaa nopeammin. Niin mä mieluummin teen 10 sessioa sleeviä kuin 3 sessioa ja asiakas makselee niitä sitten loppuvuoden, jos makselee, eli menettää luottotiedot sen takia. Mut mä en tee Klarna-tatskoja. Olkaa kunnollisia, säästäkää, miettikää, harkitkaa. Olkaa kunnolla.